Heippa kaikille ja terveisiä täältä keväisestä metsästä. Yllättävän kuivaa täällä metsässään varmaan, kun ei ole oikein sadellut. Tänään itse asiassa tuli mieleen täällä metsässä, kun kävelin, niin sellainen aihe, kun monet teistä ehkä tietääkin, että mä olin itse kanssa ennen ihan järjettömän allerginen kaikelle ja varsinkin kaikelle, mikä keväisin kukkii. Ja se oli sellaista, että niin kuin söin ihan hirveästi kaikenlaisia erilaisia allergialääkkeitä ja koko kevään tosi niin kuin aikaisin piti aloittaa ja sinne kesän loppuun asti. Ja myöskin se kevät oli aina sellaista, että en mä kyllä niin kuin ulos viittynyt mennä, että tietyt kevät varsinkin niin en sitten erityisemmin poistunut sisältä. Niin mä harjoittelin tällaista karanteenia jo silloin, vuosia sitten, mä olin vähän aikaani edellä. Mutta kuitenkin. Ja sitten jossain vaiheessa tuli tää Access Conscious. Tokihan ne allergiat aina ärsytti itseä tietyllä tavalla, mutta sit siihen keksin oikein mitään. Mä kokeilin kaikkia ayurvedan juttuja ja kaikenlaisia erilaisia juttuja. Mutta ei niistä niinku mikään kuitenkaan sit loppujen lopuksi sitä mihinkään muuttui. Tai sitten siinä olisi ollut niin hirveän iso työ siinä. Ja harkitsi just kaikkia niitä, mitä niitä onkaan, missä voi, mikähän se sana on, niin kuin totutella niihin, mitä liian pistoksia annetaan, että totutellaan niihin allergeeneihin ja näin. Ja harkitsin, ja sitten tuli tää Access, ja sitten kun mä rupesin huomaamaan, että hetkoin, että tällähän pystyy muuttaa tosi monenlaisia eri juttuja, niin myöskin sitten rupesin katsoa allergioita siltä kannalta, että mikä oikeasti sen muuttaa. Ja jos on kokeillut johonkin juttuun kaikkea, kaikenlaisia erilaisia työkaluja, erilaisia asioita, mitä on löytänyt, ja mikään niistä ei muuta sitä, niin sitten sitä pitää alkaa katsoa joltain ihan eri kantilta. Ja mä rupesin sitten katsoa myöskin mun allergioita eri kantilta, ja tämähän on sellainen aihe, mistä multa on monet myös kysyy, on muuten hassun näköinen, kun noin kirkas valo, monet kysymyksiä siitä, että millä mä sen muutin, ja se riippuu niin kauheasti siitä, että mikä se sun allergioiden syy on. Mikä se oikeasti se lähde niille on, mikä sai sut luomaan itsellesi ne allergiat. Ja yksi, minkä mä oon huomannut aika yleisenä syynä, mikä sitten on tietysti pikkasen hankala käsitellä, on se, kuinka keväällä kaikki on kauhean elossa. Kaikki kun luonto herää, niin siinä on tosi vahva se sellainen elossa olemisen energia. Ja tää on usein se, mitä monet meistä vastustaa niillä allergioilla. Elikkä sitten toisin sanoen pitää käsitellä sitä asiaa, että milloin on päättänyt, että haluaa kuolla ja milloin on päättänyt, että ei halua olla oikeasti elossa. Ja tää onkin sit vähän mielenkiintoisempi aihe käsitellä ja siksi mä en siitä ole kauheasti aikaisemmin puhunut, koska no, mielenkiintoinen aihe. Haluatko elää vai haluatko kuolla? Mut se oli sellainen, mitä mun piti itse katsoa, mikä sit muutti nää kevätallergiat. Nythän mulle ei siis, mä voin ihan rauhassa olla keväisin ulkona, ei tuu minkäännäköisiä oireita ja täällä metsässäkin, missä tietysti varmaan vielä erittäin paljon on kaikenlaisia erilaisia allergeeneja, siitepölyä ja ties mitä ilmassa ja kaikki se siitepöly ja muuhan on vaan sitä, kun luonto herää tosi eloon. Niin jos sulla on jotain tällaisia kevätallergioita, niin yksi mitä mä lähtisin kokeilemaan on kysyä sitä, että kuinka paljon sä vastustat oikeesti elossa olemista ja sitä, että sun keho olisi oikeasti elossa. Ja kaikkialla, missä sä vastustat sitä, haluat sä tuhota ja epäluoda sen kaiken. I don't run good on bad, but on book all nine shirts, boys and beyonds. Sellainen pieni keveä aihe ja laita ihmeessä viesti, jos on tosta aiheesta kysyttävää. Sehän on aika laaja juttu alkaa käsitellä. Ja tietysti myöskin kaikilla aina riippuu siitä, että mikä se sun oma allergioiden syy on. Niin sitäkin sä voit alkaa kysellä, että mitä sä pystyt vältellä näillä allergioilla, tai mitä sä haluat vältellä, tai mitä sä oot päättänyt, että sun pitää vältellä näillä sun allergioilla. Kattelin, kun sitruunaperhonen meni tuolla, olipa nätti. Näin, tällainen pikainen video allergioista tällä kertaa, ja toivottavasti nautit myös metsästä tässä samalla. Nähdään taas seuraavalla videolla. Heippa!